We don't. Pika! Tänään täällä kun langittaa mut. Tulee joku mopolla takaa 15 sitten. Joo. Rivaa kohti tulee. Hyvä. Tässä on boostia, ota tästä jos sulle ei oo. Tarvis kyllä. Cheekpäri, ei se taisi mennä. Mä tuun kans. Joo, cheekpäri mä tarvin kans. Onko tota? Eikö se Jannu jääny johonkin ihan siihen toiselle puolelle? Joo. Lähelle. Eikö se kuollu? Siis tää kuoli ainakin suoraan ei vai? Ei kuollu, mä se knokkaantui ja mä ammuin sen loppuun. Haa, se ammui tän loppuun, joo. Okei, okay. Eli se on jossain tuolla alhaalla. Joo. Sinne päin sen menikin täällä. Pitääkö mä mennä sinne? Käy mennä haastaa se kaikki yhtä samassa rivissä menikin. Kyllä. Siinä on mopo. Se on, onko se tuossa talossa? Onko se tuolla mökissä? Takana. Onko? On se siellä. Varo. Tai sitten ei. Täälläkin on boostia vaikka kuinka noin paljon. Oho, SR siluukkaa. APM mäkin sillä. Noni. Aha, vihasti joku ammu. Joku ampuu niitä, jos nyt vielä hetki mennä. Otin jo AVM:n tuosta, niin aletaan napsimaan. Pitää mennä siihen ipon ihan vasemmalle. Ette oo alueelta. Knokattu. Vai knokkaantu. Osu ainakin pahasti, mutta... Mene tähän kiveen taakse, tää näyttää hyvä. Joo, tulee lähemmäs. Takana ei oo ainakaan ketään ei, sitten. Tuskin. Hän joutuu puskemaan tuota seuraavalta alueelta tähän. Kyllä. Ihan kyseessä. Tuolla oli tuolla 70 kukkuloilla se yksi äijä jossain vaiheessa. Yes. Janko enää? On. Kuhan ei takaa nyt vaan yllätä ketään. Joo, 70 ja Norton vihollisia. Nyt tippui yksi. Tai kaksi. Jään täällä kaksi muuta. Ollaan ihan hyvissä asemissa. Minäpä käyn kurkkaan ton meidän oikeen nurkan. Vasemmalla näkyy suunta 351. Vilahti kypärä tuli. Mulla on se uskini. Mä oon sit aika oppee täällä. Tulee granaatti. Ne on molemmat tossa puolella. Joo, puun takana. AVM. Jees. Mitäs teille tuli tappoja? Neljä tappoa. Ei, nolla tappoa. Ai, se meni nolla. Kolme. Joo.